Tervepua. Nyt pitää, mikä kone sopi kunnian olla ensimmäinen, joka sopi olla tässä uudella konekentällä. No, tässä nyt on vähän RH ollut paitsi jossa viime aikoina, niin jospa RHlle suotaan tämä kunni. Lähtisitkö sinä käynti porukalla ajetta sinut tuo? Lähtisitkö sinä? Lähtisitkö sinä? Tohtisitko sinä lähteä? Käy! Ei se on mennyt vielä suuttuna. Tää ei se tähän. Jos se nyt kulukua, eihän sitä tii. Äissään on. Tässä on nyt konekenttä. Kenttäjohtaja. Tässä on kenttäjohtaja tänne nyt heti. Virka kenttäjohtaja perke. Saatan noitten sahaa perke. Seuraavaksi David Brown perke. Oi nissin kanssa.
Joo! Joo. Siinäpä on konekenttä nyt. Machine field on se. Pevortikin sitten tuolla. Ja sap RH sap nyt aina kesän köllötte aina tässä. Tuon korisin ton rumpun rumputi pumputi. Vielä ajan tuolta tuolla konnella, niin sillä on sitä luiskoomista ja kiveajoa tuolla. Niin sinne lähden tuon Wortin ja tämän New Hollandin kanssa vielä. Tankata tuo New Hollandia sitten. Hollantilainen kuristusote tullut. Kuristavat minut kokoon. Siinä se nyt on konekenttä. Aina haaveil koko elämäni tämmöistä konekenttä. Nyt se on. Konekenttä on. Kenttäpastori pitää. Kenttäpastori Seppo Laurikainen pitää puheen teille. Joka aamu kello 7. Oo. Vettä on tuo, joka tippuu RH:sta. Puomista. Ei ole öljyä.